Missähän Viola on? Se on yleensä ennen mua. No, mä jään odottaan. No tulithan sä? Joo, tulin. Ja sori, kun mulla kesti hetki. No, mä tulin tähän ihan niinku just. Moi, onks Katri vielä tullut kertoa meidän heppoi? Ei oo, mut sä voit jäädä meidän kanssa tähän ootteleen. Juu, niin mä ajattelinkin. Moikka, mihin mä vien Onnin? Ettekö te nyt oikeesti tiiä? No sä voit vie Onnin tuohon sun takana olevalle hoitopaikalle. Ja sitten sä voit tulla tänne, koska Katri tulee ja kertoo tämän päivän ohjelman. Mutta tänäänhän on esteitä. Ei sitä voi koskaan tietää. Ootas sä nyt täällä hetki, Onni. Mä menen nyt kattoo, mitä noi tuo säheltää. Noniin, mä tulin nyt. Te varmaan jo ihmettelit, että miksi tänne tuli traileri pihaan. Tänään tunnilla onkin erityisvieras Saana. Ja hän nyt käy tänään täällä tunnilla ja jos hän tykkää paikasta, niin hän tulee tänne joka torstai. Ois kiva, jos sä Saana jäisit tänne aina torstaisin. Meidän ryhmä on ihan paras. Siltä kyllä vaikuttaa. Mä en kestä tuota Saanaa. Juu, en mäkään. Olkaa nyt hiljaa. Mä tulin nyt kuitenkin jakamaan teille hevoset. Saana oli tietenkin oma hevonen Onni. Ja mä aion jatkaa teille sellaiset hevoset, joista te oikeasti tykkäätte. Joten Viola, sä saat Marssin. Yes, mä sain Marssin. Mä tykkään Marssista aivan sika paljon. Hyi, älä sano noin. Selena, sä saat sitten Karlaan, koska sä oot mennyt aika usein Manjalalla ja jättänyt Karlaan, niin nyt sä oot mennyt Karlalla. No on Karlakin ihan kiva. Ja Hanna, sä saat sitten Tsunamin. Yes, Tsunami on yksi mun lempihevonen. Noniin, mutta tänään on tosiaan leikkitunti. Häh? Leikkitunti? Mä halusin tulla hyppään. Mutta tänään muuten ei ole vielä hetken mitään leikkistä, joten tänään on leikkitunti. Ja saaks mennä ilman satulaa? Juu, tietenkin saa. Just joo. Miksi täällä on jotain leikkituntia? Mä olisin halunnut estetunnin. No, välillä on tällaisiakin tunteja. No en tiedä, mä menen laittamaan Onnia. Ja mä menen varmaan laittamaan Marssia. Hei Venaa! Karlakin on siellä. Ja mä menen tietenkin laittamaan yksin Tsunamia päätalliin. Voidaanko jo aloittaa? Oletteko te noin innokkaita? Kyllä ensin pitää lämpötä. Mä oon sitten tosi innokas, joo. Siinä on oikein hyvä ravi Marsin kanssa. Sitten otetaan vielä pienet pätkät laukkaa ja sitten ottaa ensimmäinen leikki.
No niin, aloitetaan sitten ensimmäisellä leikillä, eli peilillä. Ja kuka olisi eka peili? No mä oon täällä L-päädyssä jo, että mä voin olla se ekana. Ja sit voitte aloittaa. Hop hop. Viola ja Mars. Siellä otettiin Kielake ja Laukkaa. Nyt ei liikkunut kyllä kukaan. Peili! No nyt liikkuu ainakin kaikki. Peili! Sit voidaankin vaihtaa leikkiä. Heti kun musta tuli, niin pitää vaihtaa. Haluatteko te mennä ponin ryöstää? Joo, totta kai. No okei, mutta onni ei tuu. Juu, ei oteta sitten sitä. Hei! No niin, sain. Ja Mars on ihan huono. No, Mars on aika vanha. Ei, mä en saanut. No nyt sain. Nyt voisitte ottaa vielä omat ratsut aina kun pääsette. Saat kyllä näistä kaikista paras, Mars. Noniin, mitä me nyt tehdään? Mä käyn hakemaan tuolta kavalettivarastosta noita kavaletteja ja menen tallipalaa. Etsikääs omat tötsät. No, saa ekaksi sanoa. Tallipalaa! Näin. Violan vuoro. Tallipalaa! Taas on mun vuoro. Tallipalaa! Mun pitää ehkä tuonne Mandoon. Jes, mä pääsen. Jes, mä ehdin. Nouse sitten vielä selkään. Otetaan sitten vielä vikaleikki, eli etonen raketti. Ja pareina on Selena ja Viola ja Hanna ja Saana. Ja mä kerään noi tötset pois, niin voitte aloittaa. Ja eka kierros lamissa ja toinen laukassa. Ja lähtee. 5 askelta käyntiä ja sit voit siirtyä raviin. 1, 2, 3, 4, 5. Hop hop, me voitetaan. Yes! Just joo. Hanna taisi voittaa, eli Hanna saa sitten kilpailla Selenaa tai Violaa vastaan. Itse kun sait niin hidas. Ja nyt. Hop hop. Hop hop. Jes, mä voitan! No et tainnut voittaa. Jes, no Mars, me päästään jatkoon. Ei, melkein. Ja nyt. Tälle ei ravia. Onneksi olkoon, Hanna, sä voitit tän
Etanan ja Raketin. Yes, me voitettiin Tsunami. Nyt voisitte vielä loppuun kävellä. Voitaisko hypätä joku pieni kavaletti? Joo, sehän olisi hyvä idea. No okei, sit. Siitä mä otan pienen desteen pois ja voitte kävellä. Tää oli kyllä unelmien ratsastustunti. No, oli tää kivempää kuin mä oletin. Mä kyllä tykkäsin. Parasta tässä tunnissa oli nähdä, kun Selena ja Viola lentää. No, olihan tää tosi kiva tunti. Kiva, kun oli teillä kaikilla kiva tunti ja halusitteko sellaista useammin? Joo, todellakin. No, mitäs luulette? Totta kai. Joo. No joo, mutta ensi kerralla mä haluan kyllä hypätä. Joo, ensi kerralla hypätä.